No niin, aloitetaan siitä, mikä luultavasti kiinnostaa kaikkia eniten. Ehkä. Eli tuolla konehuone. Alakerta täysin avaamaton. Siitä ylöspäin sitten niin kansi on käynyt koneistamolla. Ihan täys kansiremontti. Sitten mä kasasin sen paksuimmalla kannen tiivisteellä. Miksi? No, että saadaan ihan vähän puristusta alaspäin. Venttiilijouset pimmertuneelta, ne on hyvät. Tietysti kaikki mahdolliset tiivisteet on uutta. Suuttimet on huollettu Kuopion autodieselillä, jokainen säädetty, katsottu kuntoon. Ja mä vaihoin ite niihin käreet. 3,5 käreet ne tais ollut. Ne tuli suoraan Kiinasta. No niin, eli perusmoottori. M57N 204 heppaa. Säätäjä sanoo, että yli 400 heppaa tulee. Ja vähän sitä en sitten tiiä. 900 kantturalle toivottavasti. Sitten polttoainejärjestelmä. Tankilta asti kaikki konehuoneeseen vakiota. Ihan uusi Bossi huoltama R90. Ite modattu. Määrän säädintä on muokattu Cumminsformin ohjeella. Pakopuoli on kahdesta pakoserästä tehty. Sopivaksi on V-panta kiinnittämisen ahin. Ja ahtimen merkki ja malli on Turbo Systems. Take 3 HTD 307 3BB. Sitten 335 mappi. KN-ilmansuodatin. Ja tämmönen prototyyppimalli ilmaotto. Ilmeisesti toimii ihan hyvin, että kyllähän aina vähän korilla tapeen pitää olla. Huohotus. Päivitetty tähän N:ään tää uusi Vortex-malli huohotin. Siellä alunperin on semmonen huopa huohotin, kun se menee tukkoon ja sitten tapahtuu pahoja asioita. Ja siitä on tehty sitten linja imuun. Sitten ahtoputket. Täältä lähtee tämmösillä erittäin hyvillä klämpeillä. Moni aina näitä heiluttelee ja ränklää, että vuotaako nää, mutta ei voi. 2,5 tuuman ahtoputket. Suoraan Kiinasta tilattu. Mäpäs näytän teille täältä. Tosiaan näitä saa 3 kertaa halvemmalla kuin tilaa itse tuolta. Nää on kyllä käteviä. Ja pitää, ei paukahan irti. Loppuu ahtoputkien räjähtelyongelmat. Välijäähdytin. Piltsu isoin. 600x300x75. Todettu toimivaksi. Tässä on Flexistä tehty tämmönen, että pysyy kylmä ilma täällä ilmansuodattimen puolella. Älä kysy enää miksi. Voimansiirto. Isoin 6-lovinen ZF. Adamant Performancen kytkin. Täys kytkin setti. Pilletti vauhtipyörä. 2 massalevyä. Ja satsin asentelma. Ei oo sinttereitä mitään. Massalevyjä. Missään ei oo mitään jousituksia. Että se on aika karu. Varsinkin alakerroksessa, kun painaa kaasun, niin se vähän tärisee sisällä. Mutta voimansiirto kestää. Sitä on nyt jo niitottu sen verran. Varmaan ne kaikki vakiota. Vakioperää. Typ 215K. Vakiovetareilla. Guaife ratasukolla. Kestää. Turbolta asti 3,5 tuuman täysrosteri ränni. Digillä kaikki saumat. BC Racingin DS-alusta. Eli digressiivinen jousitus. Vai mikä se oli? No jarruissa nyt ei oo sen kummempaa kerrottavaa. Eessä ja takana ate, powerdisk, ei mene kierroksi. Fedoro, palaat eessä ja takana. No kaikki on hiekkapuhallettu ja maalattu jarrut. Vanteet. Kuptuningilta. Virolta. Ei kiinnosta. Mutta Haxer ja QBVS Kopio on hyvän näköiset. Pirun kovalla. Ja siis 18 tuumaset edessä, 9 leveät, ET20. Näin. Takana, 18 tuumaset, 10,5. Pituut. 10 leveä, ET15. Ei oo optimaalinen E46-ase. Ei oo optimaalinen. Ei vittu niin joo. Näitä on jo pahoinpidelty jonkun verran. Joo, mä hitsään ton ja maalari hoitaa kaiken loppuun. Joo, nyt rengas kiinni ja auto lasketaan sisälle. Chill, enkä stoppaakaan. Pysyn mun flow tilas niin kuin voisin pohatta. Mä haluun ottaa rento, haluun olla vapaa. Laita koodi, jos sä haluut tulla koomaamaan. On, jet, lääkis, väki. Ulkokuori oli karmaiseva. Tää oli peltoauto, kun tää tuli mulle. Ihan karmea paska. Mätä, kolhittu. Ei sä voi sanoa kuvaa. Oivan hirveä.
mä otin mun tuttuun maalariin yhteyttä, ostin tän ja samana iltana soitin sille, että olisi yksi pikku juttu. Sitten sovittiin aika ja maalaus ja sitten ruvettiin valitsemaan väriä. Mä sitten googlailin ja kattelin ja päätin tämän. Tää on Bemarin Twilight Purple. Sisusta oli myös erittäin karmaisema. Tosi huonossa kunnossa, kaikki penkit oli ihan paskana. Oikeastaan niitä voi aika kattomassa. Kierroksi konees, kun ei ois nelitahti. Ruskea huonossa kunnossa. Sää muuten tulla hakemaan ilmaiseksi pois. Tosi hyvä. Takapenki on niinku tollaset. Mä vähän miksasin niitä. Ruskea tää mustaa sekaisin. Mun mielestä aika kiva. Ja Biltemann Swordshifteri. Aivan paska. Surkea. Tai sitten mulla on niin väljät puslat siellä. Ei voi tietää. Ei. No niin, elikkä nyt se on niin sanotusti esitelty. Siitä kyllä nyt jos jaksaa ja innostaa, niin tehdään kyllä lisää videoita. Tehdäänkin. Ja sitten kerrotaan, kun on penkitetty ja säädetty loppuun. Paljon siitä tuli tehoa ja näin. Niin sen verran vielä mitä unohin tosiaan kertoo. Tuon auto on säätänyt Jyri Backman. Se osaa kyllä hommansa oikeesti tosi hyvin. Tää oli ensimmäinen kerta näin, kun mä oon tässä kamera edessä, niin onhan tää vähän jännittävää. Mutta joo, palataan. Joskus eri lajeja holo kuin shamanille.